terveisiä Välijoelta. Minä hommasin itteni tänne suppilauvan kanssa, eikä ole kyytiä pois. Mutta onneksi tuossa virtaa vieressä vähän joki. Ja sitä pitkin on noin 50 kilsaa takas kotiin. Minä ajattelin kokeilla, onnistuisiko mitenkään semmonen melonta tulvaveen aikaa suppilaualla. Uskon, että onnistuu, mutta ei mitään hajua minkälaisia haasteita tässä matkalla voi olla. Ja koska matka on noin paljon, niin meikä on tuossa välillä kyllä yötä. Onneksi sukulaisilla on mökki tuossa matkan varrella, niin ei ole niin paha rasti, mutta pitkä matka silti. Katsotaan miten käy ja onko huomenna kotona. No niin, juomapullo ei nähtävästi ollut edes kiinni. Ja vetskarikin on tästä hauki. Ja toinenkin vetskari. Voi saakeli. No niin, se on kuulkaa totuuden hetki. Kauten ekat suppailut ja saman tien tulvi vaan jokeen. Mikä voisi mennä pieleen. Ei saakeli. Uskallankohan mies mennä seisalta? Tää on siis ihan täysin kauden eka suppailu. Jännittää ihan saatanasti. Ei oo kyllä usein jännittänyt näin paljon, mutta kyllä tää tästä parata polvella. Kuumottelin niin hitosti tuo kohta, kun minä sitä rannalta katsoin, että jos siinä tökkää kiveen, niin minä haluais heti eka 50 metrin matkalla sukeltaa. Mutta eihän siinä kolissu. Mutta tässä välillä muissa kohdissa kyllä pikkusen kolisee. Oho, kyllä täällä kolisee. Eihän tää mikään hirmu iso joki ole, niin sinänsä ei ihmekään. Sinänsä ei mikään ihme, että välillä vähän kolahtelee. Mutta kumminkin nyt on kevät tulva. Vettä pitäisi olla aika paljon, mutta tämä kevät onkin ollut vähän poikkeus, niin kuin talvikin oli, että lunta ei ollut ihan hirveänä, niin ei tätä vettäkään sitten ole aivan järjettömästi, mutta on kumminkin, pystyy täällä melomaan, niin ihan kiva, ihan kiva. Pitkää ruokoa. Ja lautanahan mulla tässä reissussa tosiaan on tämä Redspaddlen Wild 11. Eli tää on niinku tämmönen koskilauta käytännössä. Mutta jonkin verran on vähän retkilauan elementtejä, eli tää on hitusen ehkä pitempi kuin normi koskilauta, kun tää on niinku 11 jalkaa. Yleisesti koskilauvat on noin jalan lyhyempiä. Vähän riippuu, niitä monen eri mittaisia, mutta niin, tää on hitusen pitempi. Ja pikkusen jeesaa niinku retkimelonassa semmonen, että on pitempi lauta. Pikkusen suuntavakaampi melua kuin semmonen oikein HC koskilauta, jolla vetää jotakin vesiputouksia. Ja joo, tämmöistä. Ja tämä lauta on tosiaan niin, Redpaddle Finlandin ja Rautiosportsin niin, kanssa yhteistyössä hankittu lauta. Ja muutamat varusteetkin, niin kuin tämä Redin kuivakassi, tää on hiton kätevä, tää on niinku tämmönen tasainen toiselta puolelta, niin tää on tosi kätevä laittaa aina tuohon suppilauvan päälle, niin se pysyy siinä hyvin ja siitä on helppo kun vetoketju, niin saa tavaraa kesken melonaan. Ja sitten tää pikalaukastava karkuremmi tai karkuvyö niin on kanssa. Ja muutama muukin tavara, joka nyt ei ole matkassa. Ja
Mulla toimii melana ihan vakio mela. Tää on pikkusen päässyt rispaantumaan, tää on ollut aika kovassa käytössä mulla. Rapata se roiskuu ja reissussa rähjääntyi. Wow. Kaasin tuolla rannalla tuommoinen räsähtäneen mökiin ja heräs kiinnostus, että nyt käy tsiikaamassa. Tai aluksi mennään tämä kamiinan tuolta veestä. Siinä on komia kamiina. Joo, ja siinä on joskus ollut mökki. Vai ei oo enää. Testataan miten tämmönen veden suodatin oikein toimii. Noin. Ja sitten painaa. No. Nyt mulla jo pitäisi olla puhasta vettä tuossa kuppiin. Tuliko tästä puhasta? Ja aivan kirkasta vettä. Maistetaan. Joo. Hyvä, eikä mitään sivumakuja. Voisin ihan vertailun vuoksi ottaa tähän kuppiin suoraan tuosta joesta vettä ja näyttää, että kuinka iso ero siinä värissä on. Veikkaa, että tää on vähän ruskea. No niin, aika ruskea ja se äsken oli ihan kirkasta. Vai mitä? Eikö olekin ihan selkeä ero? Eli ei mikään turha laitos ollut tuo tämä hankinta. Kattokaa, ihan vissi ero. Pitää tehdä vähän lisää vettä. Puoliksi jyrsitty koivu. Täällä on muuten majavallu hommissa ihan tosissaan. Muutama koivu pistetty nurin. Ei oo sentään patoa tehnyt. On helkettinen ahkeria elukoita. Vitsi, näkisinpä majaa. Siis joka puolella kaatuneita puita. No niin, nyt alkaa taas koski ja tämä, kun kerran näitä majavan kaatuja on täällä siis aivan helkutusti, niin nyt pitää toivoa, että ei ole mitään poikkipuita tuossa koskessa, koska se aiheuttaisi kyllä aika ikävän törmäämisen pahimmillaan, mutta no viisaan olisi käydä kyllä tarkistamassa. Perhana kävisinköhän me tarkistamassa. Ihan nopsaa vain tuosta käy. Mikä se linnunpönttö tuohon rakennettu? No just vissiin semmonen. No ei ole poikkipuita näkyvillä. Mutta on kyllä joen myötäisesti tuossa. Ja tuolla on vähän tolle jokea kohti, mutta ei paha. Muuten nyt on hyvä katsoa tätä koskea, että mistä aikoo laskea, sillä tuossa on ihan tuommoinen kunnon monttu. Tipahtaa tuo vesi tuosta kivien päältä, eli ei mennä ainakaan siitä. Eli pitää tulla ehkä vähän vaselta laitaa. Keskeltä kautta vasemmalta. Silleen hyvä, kun on näin hyvissä ajoin täällä vesillä kumminkin, että on aikaa vähän tutkiakin näitä koskia, ettei tarvi ihan vaan heittäytyä tietämättä mitä on eessä. Joo, tässä ei ole kyllä mitään rikosta. Lasketaan vain lävitte. Tuo on kivi ja tuossa pinnalla varmaan kans. Mutta ei tässä enää mitään erikoista. Tuolla se yksi putous pitää vaan hoksata, että ei vedä siitä.
No. Menee miten menee. Ihan nätistä. Jännää. Okei, olikos tässä jotain kiviä? Tuossa on yksi vasemmalla. Se ei haittaa. No niin, tää on aika easy peasy ja tältä osin nyt taputeltu. Vähän loi tietynlaista jännitystä tuo. Oi vittu! Oi helvetti! No niin, pitikin alkaa haaveilemaan jo, että ois selvillä vesillä niin paskat. Ei saakeli. Mitenköhän tuo meikä mikki, onkohan se veen kestävä? No. Noin siinä käy helposti. Alkaa haaveilemaan. Eka pulahus. Ja oli muuten aika syvä, ei osunut jalat pohjaan. Joo, kyllä he huomaa, että ei ole vielä todellakaan kesäkelit, että aika kylmä pulahus, vaikka oli tai on kuiva puku päällä. Että kyllä vähän paleltaa. Ensimmäisen kerran jotakin oikeaa asutusta. Aika uuden näköisiä rakennuksia. Aika kiva paikka näillä tässä. Ensimmäinen taukopaikka häämyttääkin jo edessä. Siellä on laavu. Siellä minä aion tehdä itselleni lämmintä ruokaa. Ja alkaa olenkin jo aika kova nälkä. Perkele! Melkein meni uimiseksi. Mutta ei sentään. Se lähti kääntymään. Yes. Hyvä ruoanlaitto. Joo. Tulihan tässä mitä perhon laskeutuu. Tulihan tässä 3 tuntia melottua. Vähän reilu 3 tuntia. Lähes yhtä soittoa. Pidimme yhden semmosen pikkutauon siinä, kun kävin sitä kamiinaa katsomaan ja sitä rösähtänyttä mökkiä. Katsotaan. Samalla myös laitteita laturiin. Ainakin tuo 360-kamera, niin sen vois laata. Se ei kyllä syö kovin paljon akkua. Se on yllättävän hyvä akku tuossa kamerassa. Toisin kuin tää toinen syö aika reilusti, tää millä minä nyt kuvaan, mutta se on kyllä ollut paljon enemmän valmiustilassakin. Sitten taas toisaalta, että puolensa. Ja ekana tuli summittu i. Lohi ja brokkolipasta. Mikä se brokkoli on tuolla? No joo. Sama. Olis tää tarvii vettä? Tämmöstä mössöä. Leikkari sehän alkoi kiehumaan jo.
Katsotaan minkä sellaista sörsseliä sitä tuli tänään tehtyä. On kuumaa. On varmaan. Suolaa kyllä vaatis ehdottomasti. On kyllä kuumaa. Täällä jäähtyä heti. Siinä vielä Instagramin storit vähän latailee ja akut myös latailee ja tällä lailla, mutta muutenpa tätä olisi valmis jatkamaan. Jatkamaan matkaa. Niin, 12 kilsaa olisi takana ja ehkä saman verran vielä ees. Eli 4 tuntia varmaan ainakin. Joo. Niin se on. En muista sanoinko, mutta tuo laavu oli tosiaan Välijoentien varrella ja sen alitti mie nytten menen. Tiedättekö, me taisin nyt nähdä muuten majavo. Meni äsken tuosta veteen. Veikkaisin ainakin, että se oli tuo. Miten näkyy kamerassa? Eiku saukko. Se onkin saukko. Toivottavasti näkyy kamerassa. No ensimmäinen eläin spotattu lintujen lisäksi. Niitä on kyllä riittänyt. Olisipa hauska paikka leiriytyä tuonne. Pikkunen saari. Tuolta vissiin tulee semmonen joki kuin Ylikontti-joki. Se laskee tähän vähän jokeen. Ihan vain tiedoksenne. Ei mulla muuta. Vietetään ihan pikkunen tauko tässä Akaan virrassa. Täällä on jollakin aika pieni vene. Tästä alkaa nyt aika pitkä koski. Tietääkseni Louhikoski, niin tässä pikkutauko, oikein lyhyt ja sitten vetoo. Harmi kun pimenee tuo meikän mikki. Ei välttämättä koskessa kuulu meikä jutut, mutta ei sitä kiroilua aina välttämättä halua kukaan edes kuulla loppujen lopuksi. Tää vielä hörppyvettä ja sitten mennään. No niin, sitten vaan menoksi. Tuossa on ensimmäinen kivi heti tuossa. Ja tuossa vasta onkin kivi. Oho! Vähän tästä hipautua. Tässä on muuten vituusta. Tästä ehkä. Voi persetti reikä. Vitsit, että on kriikkikin. Oho. Aivan uskomattoman paljon kiviä. No niin. Tää on perhana. Vaikea loppujen lopuksi tämä koska. Tää on näin kivikkoa. Ei hävetä. Mene. Joo.
puitten takana näkyy Tervolan kuuluisin kummitustalo eli Lintupirtti. Tänhän voi vissiin vuokrata, jos siellä haluaa käydä pelkäämässä kummitusta. Ei muuta kuin sinne vaan. Pitäisikö itekin käydä huviksen pihalla tuossa pyörähtää? Miten on? Ois kyllä pitänyt jo äsken rantautua. Ai, tipuunko minä tuonne vetteen vielä? En sentään. Niin, eli tämä Lintupirtti, niin tämä on Karl Fatzerin rakennuttama metästysmaja 1916. Jääkärin etappipaikka. Kyläläisten piilopirtti, saksalaisten miehittäjänsä Lappia ja savotta kämppä. On komia paikka, ehdottomasti. En ole ikinä käynyt sisällä, mutta niin ymmärtääkseni tämä voi vuokrata ja tuollahan näyttäisi olevan joku saunakin. Tuossa on joku vanha piharakennus. Ihan kiva. Sitä vaan en muista, että kukahan se kummitus sitten oli, joka täällä kummittelee. Ettei se varmaan kumminkaan se Karl Fatzeri ollut, että se on varmaan hauattu jonnekin muualle kuin tälle mökille. Mutta joku kummitus täällä aina kummittelee. Se on ihan taivahan tosi juttu se. Se on olikohan Lapin kansassa vai missäkään se oli juttu, kun kävi kun täällä oli toimittaja käynyt katsomassa, että löytyykö sitä kummitusta. Ja en sitä ollut niinku nähnyt, mutta se oli aamulla kun oli herännyt. Ne oli ollut yötä täällä. Niin se sänky, missä kukaan ei ollut nukkunut, niin siinä kumminkin oli niinku makuujäljet. Että oli sekin siellä sitten käynyt kummitus syöpymänsä vieraiden seurana. Että semmoista se on. On se vähän hurjaa täällä Tervolassa tää kummituksia ja kaikkea. Semmoista. Minkäs sille tekee? Alkaa muitakin rakennuksia näkymään, kun saavutaan Reutoavan valtaisaan asutuskeskukseen. Jos en ihan väärässä ole, niin tässä on vissiin Tervolan luontolomat. Vai olikohan se tuo aiempi piha, vai onkohan nää niinku samaa? Vaan en ole varma. En ole paljon lintuja jaksanut kuvata, mutta joutsenen sitä nyt voi jo videolle ottaa. Se on hieno lintu. Tuolla puolesta voimme nähdä lehmiä. Tällä Reutoavalla täällä on kaikkea. Oli taas tosi pitkä suvanto. Ei paljon tullut kuvantoa sillä välillä muuta kuin Reutoavan nähtävyyksiä, mutta niin nyt ensimmäinen virtapaikka pitkään aikaan. Oi, kuinka mukavaa. Mutta kuin täysiä vaan. Ja ei mitään näe, kun aurinko häikäisee. Oi perta. Ei voi mitään. Hyvinhän se meni, vaikka ei mitään nähnyt. Oi helvetin perse, mie sano. Miehän melloin ohitte. Jos tarkoitus ollut rantautua tuossa kilometri sitten, niin sukulaisten paikkaan, niin miehän katsoin karttaa ja mulla olikin mennyt GPS pois päältä ja katsoin, että joo, sinne on vielä pari kilometriä ja melloin menemään. No nyt me ollaan jo 2 kilometriä, ei kun 1 kilometrin mennyt jo niinku hutiin. Voi helvetti, niin sano. Joo. Eipähän siinä. Ohoi. Tuli tästäkin vain reissu, että vastavirtaa. Mennään vielä kilometrin.
Ei mitään järkeä. No, oma vika. Kylläpä vähän tympäs. Sitten jotain näin syvä ojaa väliin. Ei saatana. Pääsenkö minä tuosta kahalommaan? Sitten yritetään. Tämä ei ole pakko tästä. Voi vittu, että mulla väsyttää ja vituttaa. Käännynyt saatana. Ja sitten vai takaisin vesille. Tullaan kyllä kovaa loppurupissa. Voi helketin. Terve! Terve! Vaikka pari kilsaa tuli tuossa ylimääräistä lenkkiä, kun meillä on ohittu tästä. Pääsin silti takaisin. Tuossa vielä katsoi, että onpa tutun näköinen ranta, mutta sitten luotiin sokeasti puhelimeen, niin jos ei ollut GPS päällä, niin ei muuta kuin melloin menemään vaan. Ja näinhän siinä sitten kävi. Sillä lailla harvinaislaatuinen suppireissu, että saapi lämmintä ruokaa, pääsee saunaan ja saa nukkuakin vielä sisätiloissa. Aika kiva. Eli tuli tähän sukulaisten mökille tosiaan, joka on tässä Vähäjoen varressa, niin aika mukavaa. Ei tarvi aina olla niin eräjurmana. Voi vähän chillimmin ottaa. Ja muuten tuli tänään 30 kilometriä, vähän reilu. Ehkä joku 32 kaiken kaikkiaan. Ja meni taas kyllä koko päivä. Joku 8 tuntia. Vähän reilukin taisi vissiin mennä. Että täyspäivä. Tätä voisi kyllä täyspäiväisesti tehdäkin, kun tästä vaan joku maksaisi. Ja siinä kun painutaan pehkuihin. Vai mitä? Täällähän on komia keli. Kello on kohta 9 ja meikä voisi alkaa pakkailemaan kamppeita ja käydä vetää vähän aamupalaa, niin voisi jatkaa matkaa. Meillä on suunnilleen saman verran jäljellä, mitä eilen tuli melottua, niin saa kyllä lähteä hyvissä ajoin, että on ihmisten aikaan kotona. Tässä yritän miettiä, että uskallankohan minä melua tänään Pyhäportin. Se on aika helkkari hurja koski ja myös sitä joskus käynyt kokeilemassakin ja eihän se ihan putkeen mennyt. Ja joskus ollut siellä pelastusoperaatiossakin itse asiassa mukana, niin mietin, että menenkö minä sen maita pitkin vai onnistuisinko minä sen melomaan. Mulla on kyllä ajatus, että miten minä nyt meloisin sen eri tavalla kuin viimeksi, mutta niin, on se silti niin hurja, että en tiedä uskallanko. Mutta se olisi tosi hieno, jos sen saisi melottua. Eli sitä pitää pohtia. Niin, sehän meni päivä tässä, tai aamu tässä aamupallaan mutustaessa, mutta nyt lähdetäänpä vesiin. Yes. Ja siinä kun palataan taas. Ensi kertaa. Joo. Hei. Näitä jokia meloessa on hyvin oppinut löytämään sen nopeamman reitin
aina meloa, että se ei välttämättä ole tuo sisäkurvi se nopein kohta, vaan saattaa olla yleensä tää ulkokurvi. Koska sisäkurviin saattaa jäädä akaan virta toisin kuin ulkokurvissa sitten virta menee normaalisti, niin niitä aina sitten yrittää havainnoida, että missä se virta on niinku kovimmillaan, että siitä pääsisi niinku mahdollisimman kevyesti, ettei tarvitsisi niin paljon tehdä töitä meloessa. Ja miksi minä tämmöstä mietin, että onko se nyt niin iso asia, niin on se pitkällä matkalla aika iso asia, että tekeekö sitä melontaa niinku tehokkaasti vaiko eikö. Että siinä väsyy totta kai nopeampaa ja mitä enemmän meloa vastavirtaan tai muuten hitaammin virtaavia paikkoja. Ja nytkin kun kyseessä on 50 kilometrin melonta 2 päivän aikana, niin kyllä siinä kannattaa ehkä justiinsa miettiä. Mut sitten on joskus näitä tosi pitkiä suvantoja, niin kuin ihan tosi pitkiä, niin niistä ei välttämättä enää pysty mitenkään huomaamaan sitä virtaussuuntaa tai niin kuin sitä päävirtaa, että missä kohtaa se menee. Niin sitten pitää vain yrittää ehkä päätellä tai sitten sitä osuu oikeaan tai ei. Että se sillä lailla tässä saattaa ainakin itselle joskus käytössä silleen, ettei sitä sitten enää huomaa. Ja toivoo vaan, että menee suunnilleen oikeassa kohtaa ja on mahdollisimman tehokasta. Täällä on tuollainen naru ja tuossa on lautta. Tuolla on mökki. Joulu. Yritetään välttää. Että oli lähellä osua kiveen. Tästä on nimittäin tosi vaikea tässä koskessa nähdä näitä kiviä. Aivan siis äärimmäisen vaikea. Tässä muuten saattaa kolista, niin mennä koko lovella. No vähän hipaasin. Noin. Sielläkin on kiva mökki jollakin. On kyllä upea koski. Nyt häikäs se muuten pahasti. Tuossa ainakin on vitsin isoja kiviä tuossa oikealla. Ei mennä niihin. Oho! Ihaa! Ja on tässä Pyhäportin niin yläjuoksulla parhaillaan. Pyhäportti alkaa tuosta ihan 20 metrin päästä. Ja tässä vähän pohdiskelen, että mitäs minä teen sen suhteen. Laskenko vaiko enkö? Me voisin vähän näyttää, että miltä se niinku näyttää kaiken kaikkiaan tämä mahtava Pyhäportti. Yksi hienoimmista. Eli tää koski alkaa tämmöisellä hyvin pienellä putouksella, jossa on tuolla oikeassa laajassa tämmöisiä aika teräviä kiviä, eli se aiheuttaa sen, että pitää käyttää keski- tai vasenta linjaa tässä koskessa. Ja tuossa välissä on kyllä pieni akavirta, mutta siihen on aika vaikea päästä. Siihen jos pääsisi, niin siitä pystyisi valitteen sitten ehkä muita linjoja ennen tätä kohtaa. Tää on nimittäin se kaikkein vaikein. Tässä on isoin puotus ja tuommoinen kauhea monttu, mihin se vesi vain katoaa tuonne. Tuossa vasemmassa laajassa on jonkunlainen linja, mistä voisi ehkä mennä. Sitten tuolla vähän kauempana vielä näkyy tuommoinen aika iso aalto. Siitä kun selviää, niin tulee tämmöinen oikein kivinen kohti, josta pitäisi osata valita tuo kovin virtapaikka. Silloin ei osu kiviin. Ja sitten alkaakin tämmöinen kapea kujanjuoksu ja loppusuora. Tuossa on tuollainen pikkuinen stopperi, vinottainen aalto, mikä kuohuu vähän niin kuin vasten. Vähän haastava. Sen kun selviää ja saa vedettyä tämän loppusuoran päätyyn saakka, niin ollaan jo aika voiton puolella. Täällä alkaa sitten suvanto.
Ja täällä pystyy käymään ihan retkeilemään. Tuolla on niin näköalapaikka kallion päällä, josta näkee tämän koko kosken. Ja onhan tää siis niin hieno, että haluttais laskea ihan vain senkin takia jo. Mutta tosiaan on nyt tehnyt tässä päätöksen tuosta Pyhäportin laskemisesta. Me kävi kävelemässä sen ees taas ja kuvasin sitä ja tein omasta mielestäni niin vaadittavia huomioita ja päätin, että en aio laskea. On se niin saakelin rankka koski, että en mie aio yksin sitä mennä. Liian kuumottava ja liian haastava ennen kaikkea. Eli nyt sitten semmoinen ei sekään miellyttävä vaihtoehto ole tämä portage-osuus, eli kantaa maita pitkin. Perhana. Se on hidasta kuin mikä ja aika raskasta ja mulla on suppikavat tai melontavaatteet päällä, muun muassa kuivapuku. Tulee aika helkkarin kuuma, mutta ei se auta kun mennä. Jää kumminkin tuo Pyhäportti sillä lailla kaivelemaan, että sen varmasti vielä joskus tulen erikseen laskemaan ja onhan meistä joskus kokeillutkin jo, oliko se viime vai toissa vuonna. Ja silloinkin se kyllä otti luulot pois. Oi perhana! Vähän lumpsin täällä. Otti luulot pois kyllä ehdottomasti se koski. Ja silloin mie en vielä tiennyt koskenlaskusta senkään vertaa kuin nytten. Ja sitten kun me viime vuonna olin mukana siinä pelastusoperaatiossa, jota me loppujen lopuksi lähinnä seurasin, mutta kumminkin kun ne kaksi nuorta jätkää, tai varmaan minun ikäistä jätkää oli tuohon joutunut veen varraan tuossa koskessa, niin se oli aika hengenvaarallinen tilanne, niin siitä viisastuneena niin en nyt laske itsekään. Tää ei oo kyllä suppailua. Viime hetken päähänpisto ja lasken tuon kosken osittain. Eli tuon kapean kujan. Sen mie uskon pystyväni laskemaan ihan kohtuullisesti. Saatana, että oli typerä idea. Voi helvetti, me sanoo. Todellakin oli esimerkki siitä, mitä ei todellakaan pidä tehdä. Kannattaisi ehkä laittaa kuivapuun vetoketju kiinni, saiko lähteä koskenlasku. Kuivaa päälle ja sitten jo on lämmintä ja katsotaan sitten mitä tässä tehdään, koska kello on taitaa olla jo 3. Tänään on sunnuntai, huomenna on töitä. Tulipahan kasteltua tämä mikki taas uudestaan. No, toivottavasti sen saa taas kuivaksi. Aika mukava. No niin.
Ai että on hyvän näköinen sörsseli. Kyllä jeesaa uintireissun jälkeen. Kuivapuku on nyt sisäpuolelta lähes täysin kuiva. Ja voin jatkaa melomista. Sisäkuoren kuivaaminen on niinku ihan ykkösprioriteetti tämmöisessä tilanteessa, jos haluaa tätä melontaa vielä jatkaa. Nyt mie voin sen vetää niskaan. Mutta me otan tämä merinokerraston kyllä pois alta. Tää on siis aivan liian kuuma tälle kelille. No sukat mie kyllä laitan jalkaan. Ja kumminkin tuo vesi on kylmää ja me melon seisaltaan pääasiassa, niin jalat saattaa joutua kumminkin kylmän kanssa kosketuksiin, niin on ihan hyvä piettää ne lämpöisinä. Parasta olisi, kun ei tarvitsisi kuivattaa alun perinkään kuivapukua sisäpuolelta. No ei tää nyt tässä oo mitenkään erityisen pahaa. Wow. Toki omat haasteet on tässäkin, ei pidä mitenkään luulla, että niinku aliarvioija. Nyt tää Suukosken keidas. Ja ihan kohta ollaan Kemijoella. Oli täällä vain jäät. En ois uskonut. Nyt pitää hetki pohtia mitä täällä Jäämerellä keksii. Lehissä kirjoittaneet, että Lapissa alkaa olla heikot jäät. Niin no niin ne kyllä onkin. Että ihan oikeassa ne lehdet on. Lapissa alkaa olla heikot jäät. Oi juman kautta. Mutta näillä mennään mitä on. Joo. Katsotaan päästäänkö me tänä jääriutan läpi jotenkin helposti. No! No niin, ja nyt ollaan perillä Koivussa. Etin rantautumispaikkaa tuossa. Tässä on joki törmälee. Sitten joku ihmiset tuosta, joku pariskunta huusi mulle, että onko pitkä matka ja alettiin sitten raatailemaan. Että tuu tästä rantaan ja että tästähän sulla on lyhyt matka kotiin. Että no ei tuu ja tässä sitä nyt ollaan. Enää tarvitsisi vain kävellä kotiin. Ei oo paljon jäljellä, mutta se on kova hommaa näiden tavaroiden kanssa. Tänään tuli matkaa semmonen 22 kilsaa tämän kävelyn kanssa. Ja kun eilen tuli äärellä 30, noin 32, niin yhteensä se tekee 54 kilsaa. Nyt me on kotona. Ja pitää vielä tässä ihan viimeiseksi niin näyttää tämmönen juttu, että kun tällä lauvalla ennenkin laskettu Pyhäportissa, niin mulla on näitä paikkauksia nimenomaan tuon Pyhäportin laskemisen takia, niin tässä
lauvassa ihan muutamakin. Että siellä on niin teräviä ne kivet. Tahu. Eihän siinä kun mielähän sauna. Morjes.